eläimistä mä olen aina ollut kiinnostunut ihan pienestä pitää, niin sieltähän se lähtee. Ja tänä vuonna on hirmu hienoa ollut, kun pääsi liitoravien kanssa sinuksi. Olihan se kiva nähdä suttakin ensimmäisen kerran, mutta kyllähän noissa perhosissakin on oma viehätyksensä. Että kyllähän Apollo silloin, kun eka kerran pääsi kuvaamaan ja sitten toisen kerran, kun sai jonkunlaisen kunnollisen lentokuvan, niin kyllähän nyt hienoa on ollut sitten. No joo, jokuhan on sanonut, että pitää olla lehmähermot, että jaksaa jossain kojussakökkiä tai muuten noiden elukoiden perässä mennä. Että kyllä se kovasti auttaa, jos itse käyttäytyy rauhallisesti, niin se on paljon helpompi päästä sitten kohteen lähelle ja kuvaamaan. Taustatiedollahan on aivan älytön merkitys paljon enemmän kuin varmaan missään muussa valokuvaamisessa. Että turha lähteä jotain Lapin perhosta hakeen saaristosta tai päinvastoin. Lisäksi pitää tietää, että mihin aikaan ja minkälaisessa ympäristössä ja vähän vielä minkälaisessa kelissä se on liikenteessä. Mä luulen, että mulla on aika useampikin elukka, jota ei nyt välttämättä kellään muulla Suomessa ole. Filmillä tai muistikortilla perhosissa on useita semmoisia lajeja, mitä nyt en vähemmän yritettykään varmaan kuvata. Vaikka nyt ihan tuoreena esimerkkinä liuskepaljakka yökkönen, jonka löytämiseen, siis ylipäätänsä perhosen löytämiseen, mulla meni 35 vuotta. Otettuja kuvia on 500 000 otosta. Sanotaan nyt korkeintaan kolmasosa sieltä jää semmoista, mikä sitten otetaan talteen.